Juha Pirinen, onneksi olkoon 1-0 voitto KuPSista takana. Aika railakkaat huudot lähti tuolla KuPSin puolelta. Toinen voitto putkeen, oliko jotenkin helpottava fiilis vai mikä? No joo, tärkeä voitto. Siitä lähdetään liikkeelle. 3 pistettä ja me ollaan nyt kaksi viime peliä, niin ei olla kotona voitettu. Ja sitten tosiaan ei ole tehty maalia, että nyt tuli tärkeä voitto tietenkin loppukautta ajatellen. Se oli 3. kerta jo tällä kaudella, kun KuPS kaatui ja noissa peleissä jokaisessa pysynyt oma maali puhtaana. Mikä teki tänään eron tuolla kentällä teidän hyväksi? No tietenkin tiiviisti puolustettiin ja tehtiin joukkueessa hyvin hommia, että se on ollut meillä tällä kaudella aika hyvä toi puolustus, että se lähtee koko jengistä, että ihan hyökkäyspäästä sieltä alkaa meidän prässiä sitten ihan maalivahtiin asti, että se on se joukkue pelaaminen, mikä on onnistunut tosi hyvin ja sitä kautta tosiaan kun puolustus pitää puhtana, niin siitä tosiaan yksi maali, niin se on voitto. Aika tapahtumarikas matsi oli tänään, vaikka lukemat vain 1-0 ja aika kuumia tunteita ja muutama torikokouskin, onko se savolaisten kanssa vääntäminen aina sellaista? No kun noin on tasaisia vääntöjä, tulee syksy varsinkin, niin se monesti tuntuu, että panokset kovenee vielä tässä näin, niin, niin tulee paljon tämmöisiä, että pitää vaan pitää pää kylmänä noissa tilanteissa, että ei lähdetä hölmöilemään. Veikkausliiga jää nyt hetkeksi aikaa tauolle, mutta sulle se ei tarkoita taukoa, sä lähdet huuhkajien matkaa. Mikäs fiilis on lähteä sinne maajoukkueen mukaan? No aivan loistava fiilis, että se on niinku, saa etuoikeutta, että pääsee mukaan ja toivottavasti pääsee pelaamaan, että hieno edustaa Suomea ja nämä on hienoja juttuja. Eli energia piisaa. Ilman muuta. Kiitos. Tsemppiä sinne huuhkajille.